miksi mulla ei ole tullut vähän aikaa videota tai miksi mun eka video on poistettu, niin teknisiä pieniä ongelmia, mutta tällä kertaa mulla on tullut postista paketti. Ja mä mietin, mitä täällä on. Mä otan tosta mun... Mihin mä pistin sen? Ai tossa se on. Tää mun Lettermanilla ajattelin avata tän. Joten ei muuta kuin katsotaan mitä täällä on. Tää on tullut Hujingonista vois sanoa. Noin. Ja aukaistaan se. Noin. Eikä tästä löytyy tää lappu. It's okay. You try. You try. You try. It's okay. It's okay. It's a sledgehammer.